me kunnon miehet aina joudumme katsomaan sivusta, kun renttuja viedään, että ei kyllä se varmaan... Se on sun mielestä ihan kauheeta. On se, katkeraksi vetää. Ei kyllä se on niin, että renttu liittyy siihen sitten viinanjuonti tai ei, mikä siihen monasti liitetään, mutta enemmän se on varmaan sitä, että ne uskaltaa tehdä mitä tahtoo. Ne ei mene 7-4 töihin, vaan että ne elelee vähän omalla rytmillä, touhuu sitä, mitä kaikki haluaisi tehdä. Ja kyllähän sama perustuu joku Uno Turhapuron suosio, taikka sitten ihan lähikulmakuppilassa istuva renttu. Että mutta kun minä ajattelen niin kuin... Se on jo positiivista näin, sinällä. että se on positiivinen yllätys. Jumalauta, että tästä viedään matto heti kato, kun minä olen nyt ajatellut tällä kertaa näin, että aina niin kuin ikään kuin tehdään tämä sama story. On ylpeys ja sitten on lankeemus. Ja mun teorian mukaan tämä myy niin hyvin sen takia, koska ihmiset, jotka niinku kadehtivat tähtiä, niin ne haluaa aina nähdä, että ne lankeaa ja juo liikaa viinaa. No siinä olet kyllä oikealla jäljellä, että aikanaan kun mä painoin lippalakki päässä ja korvat näin tanassa heitin Pekko-juttua, niin kyllä siinä se perustui siihen, että viihdyttäjä ei saa olla kansan yläpuolella. Me ei haluta, että näyttää siltä, että nyt toi Nokkela tuolla heittelee jotakin tai ylhäältä alaspäin kommentoi meidän tekemisiä, että yleisön pitää olla turvassa ja pystyy vielä pikkusen niin naureskelemaan, että jos se heidän sankari touhua jotakin ja sikailee, että kyllä se varmaan siihen perustuu. Mun täytyy myöntää ensinnäkin tästä renturuususta se, että vaikka yleensä olen suurten taideelokuvien, kuten Ingmar Bergmanin ja Bressonin ystävä, puhumattakaan Kauris Mäkien tuotannosta. Uusi Linguafone-levy selvästi ollut, että kieli luistaa. Kieli luistaa tämä on hallussa, niin dikkasin renturuusua varsin paljon, mutta aloin miettiä, kun olin nähnyt elokuvan, että palaatko sinä koskaan minun vihaamani hahmon kuvaamisen elokuvakankaan, joka on Pekko Aikamiespoika, joka saa minussa aivan mielettömiä väristyksiä aikaan. Ajattelin tämän jo haudata, mutta nyt tämän innostamana kyllä on pakko tehdä. Pekko meets Ruben. Tämä on Sitä sä vonkaat kuitenkin. No itse asiassa kun tästä asiasta nyt puhun, niin minä olen miettinyt, mistä sinä teet seuraavan elokuvan. Ja minäpä veikkaan, että sinä teet sen tämmöisestä hahmosta, johon minä sopisin tavattoman hyvin, joka aikoinaan lauloi suklaasydäntinä kuoret. Joo. Bumtsi bum bum. Mut tiedätkö mä luulen, että sun miehekkyyttä pukisi paremmin kuin Laila Kinnunen, niin Jorma Kinnunen, koska hän juoksi aina keppi kädessä. Olet sitä mieltä? Kyllä. Oletko harkinnut, Timo Koivusalo, että jatkat sarjaa vielä tekemällä esimerkiksi Laila Kinnusista? En mä usko en ainakaan seuraavaksi, että mä oon itse pohtinut ja kalibroinut niitä aiheita. Laila Kinnunen olisi sen arvoinen, Junnu Vainio ilman muuta, Tauno Palo, se olisi herkullinen kotimaisen elokuvan kulta-aikaan sijoittuva, Olavi Virta. Ne on kaikki aiheita, joista joku joskus tulee tekemään. Ja sitten ehkä jonkun lyhyen savianimaation Ruben Stilleristä. Siitä tulisi muuten todella hyvä. En tullut miettineeksi. Kiitos taas Koivusalo tästä savianimaatio. Kiitos. Kun sä seurasit nuorena poikana Irvinin elämää, niin mikä on sun ensimmäinen muistikuva hänestä? Kyllä mulla on radiosta ääni, jossa nariseva ääni laulaa, että pensselit santaan ja rukkaset naulaan. Ja se kielikuva, että maalipensselit tökätään santaan, niin se ihan narskahti tuolla hampaissa. Ja ihaili sitä, että sen jälkeen ei paljon töitä tehdä, että silloin hommat tökkii, kun lyödään pensselit santaan. Että se on ihan se eka. Olitko niin sanottu fani? Kiertelitkö niin kuin Irvinin keikoilla koskaan? Mä en ole ikinä tavannut edes herraa elävänä. Että enkä kuolleenakaan vielä. Toistaiseksi. Että en oo, ja voi olla, että tämän elokuvan kannalta se oli hyvä, että se ei värittynyt yhden tapaamisen kautta esimerkiksi, vaan että mulle 60-luvun Irvin on yhtä elävä kuin 90-luvun alun Irvin, ja mä luulen, että se voi olla ihan hyvä juttu. Ihmisenä se harmittaa mua tiettyä, etten nähnyt. Mut mua niin kuin ihmetyttää tää juttu. Joka kerta, kun sä teet elokuvan, sä kiinnität talojas. Siis ainakin yhden talon. Talojasi. No kato kateus, tässä vähän iski niin. Timo Rytsälä päivä. Tervetuloa vaan showhun. Sä kiinnität omassa. Onko tässä nyt mitään järkeä, Koivusalo? Ei ole mitään järkeä. Enkä mä kiinnitä, vaan mulla on firma ja siinä on valtavasti aina riskirahaa mukana, ihan pankkirahaa, ja jos elokuva menee, ne tulee takas. Jos ei se mene, niin mä en tuu takas. Toisin sanoen, jos Suomen kansa ei käy tätä elokuvaa katsomassa, niin ne voivat saada sinulle konkurssin aikaan. Kuinka sä voit luottaa tähän kansaan noin paljon? Nyt kun sä asettelet sen noin, niin toi on kyllä vaarallista, että tulee semmoinen kansanliike, että se ei tee ikinä enää leffoja,
jos me ei mennä katsomaan, että please menkää, please. Joo, pyydetään oikein nimittäin kun tämä näyttää olevan kuitenkin aika tuottoisaa touhua, silloin kun saadaan niin kuin suuret kansanjoukot katsomaan tätä elokuvaa, niin minä olen nyt alkanut kilpailla sinun kanssasi. Minulla olisi tässä yksi elokuvatraileri, joka kertoo minun elämästäni. Tämä latvialais-liettualainen yhteistuotanto, mitä mieltä, eikö siinä ollut kaikki ainekset? Siis loistavaa, jos sitä lähtisi analysoimaan, niin tämä Keinu Daidalos-teema, jolloin lennetään lähellä aurinkoa ja mennään taas lähemmäs kuuta, loistavaa. Sanoit Daidalos? Joo. Vertasit minua Daidaloksi. Ja Saksan markkinat on auki, koska herra rohkenee kertoa seksuaalisen mieltymyksensä lampaiden kautta. Erinomaista. Jatko-osaan palvilammas, niin se on kuule kuumaa kamaa. Erinomasta. Sinä olet sitä mieltä, että nimenomaan tämän lammaskohtauksen ansiosta minulle aukenivat yhteiseurooppalaiset markkinat. Kyllä. Ja mä näen jo hammaslääkärin pojan Euroopan levityksellä nimellä Kaaries. Että se on aivan, se on loistava. Enää ei ole kyllä esteitä tiellä kohtaloon. Saanko onnitella elokuvan näyttelijä ohjaaja? Tässä lähetyksessä muuten myöhemmin näytetään kansainvälinen versio, joka on sellaista englantia, jota ei edes Liettuassa puhuta. Joo. Mun täytyy kysyä tässä vaiheessa sinulta, että onko mahdollista yleensä, uskotko Suomessa tehdä semmoista leffaa, jossa ihmisellä menee aina vaan paremmin? Niin, että ihmisille jää todella kurja olo, kun he tulevat elokuvateatterista ulos. Niin, että niin kuin ei ikinä ryvety eikä tapahdu mitään. Niin. Uskotko, että sellaisen tarinan menestys on yleensä mahdollista? Onhan siis vanha jenkkikaava, että on happy end. Että ilman muuta kyllähän se mahdollista on, mutta sitten taas suomalainen elokuva tukipolitiikka ei mahdollista sitä, että tekisi niin pitkän elokuvan, että näkisi, että jollakin menee hyvin. Mutta sulla menee hyvin, sulla on varaa pitää tukkakin nappanahkaa. No niin, ja kato koko ajan vain. Ei nouse tämä menestys sillä tavalla huiviin, kun on tämmöinen vähän virtaviivaisempi tää tyyli. Toi oli loistava elokuvakokonaisuus ja elämys. Mä kuulen jo korvistani, kuinka Peter von Baak luonnehtii sitä. Hän saapui Helsinkiin, hän näki tornin. Tämä kuulostaa lupaavalta. Minä olen tullut semmoiseen johtopäätökseen, Timo Koivusalo, että minun ainoa ongelmani sinun elokuviesi kannalta on ja tulee olemaan se, että minä olen yhä elossa. Mun mielestä koko Suomen kansan ongelma on se, että sä oot yhä elossa. niin, ettei se ole pelkästään. Ei. Ja olisit sä elossa tai ei, niin tavallaan se lupaus, mikä sun nimessä, sä et olisi niinku yhä, tai sä oot yhä sama, etkä still eri, niin kuin sä lupaat koko aika. Täytyy sanoa, että myönnän, se oli säälittävä. Täytyy sanoa, että minä olen nyt aidosti loukkaantunut. Kun mä oon ajatellut Koivusalo sillä tavalla, että meidän pitäisi nyt lavastaa tähän loppuun joku riita, koska tämän ohjelman... Ei tarvitse lavastaa, koska kaikki ymmärtää, että tässä on kaksi ihmistä, tyhmä ja viisas. Yleisökilpailun kysymys tulee, kumpi on kumpi, rastiruutuun. Tiedotusvälineeksi tiedoksi meidän välimme ovat tämän jälkeen poikki. Täysin tulehtuneet. Jatka sinä hampaiden paikkaamista. Minä jatkan hampaiden paikkaamista. Ja tee sinä vaan niistä kuolleista ihmisistä niitä elokuvia. Kyllä minä teen. Ja sinä et niihin elokuviin tule. Ja sehän muuten katsot. Maksat ainakin lippus. Ja katsotaan miten käy talolle. Kiitoksia Timo Koivusalo vierailusta. Kiitoksia. Kiitos. Timo Koivusalon ja Ruben Stillerin välit ovat nyt poikki, mutta ohjelma jatkuu. Minä saan puhua tässä on. Se ei ole pelkästään hänen yksinoikeus. Hän vonkasi, että hän pääsee tuttu juttu juontajaksi, hän haluaa julkisuutta. Jotkut on narsisteja, hei! Eihän me saada riittää.